että mä oon niin ylpeä susta, että sä vihdoin menet tuosta ovesta. Jep. Ihan turhaan sä mietit sitä niin kauan. Tää on vaan yksi valinta siinä, missä kaikki muutkin. Jep. Kokohan sä teet ihan sairaasti valintoja. Ei niitä kannata aina jäädä edes miettimään. Niin, no en mä tiedä, mä niin aktiivisesti niitä valintoja tee. Pakkohan sun on tehdä siis ihan pikku juttuja eri suuntia sä valitset joka hetki. Mitä? Mä en tiffa. No siis, sä päätit nousta sängystä tänään. Sä päätit laittaa noin kengät jalkaan ja sä päätit syödä aamupalaksi samaa puuroa kuin aina. Sä valitsit kaupassa mehun, jonka alkuperän sä valitsit jättää selvittämättä. Sä valitsit olla hymyilemättä vastaantulijalle. Sä valitsit kirjoittaa viestin sille tyypille ja sä valitsit kumittaa sen ja unohtaa koko jutun. Sä valitset jokaisen askeleen, jonka sä otat. Jokaisen sanan, jonka sä sanot. Sä valitset hahmon ja pelin. Ja sä pelaat. Sä valitset päivästä toiseen jatkaa tätä roolileikkiä. Sä valitset kaiken olevan hyvin. Sä valitset, mitä ajatuksia ajatella ja mitä tunteita tunnustella. Sä teet niin paljon valintoja joka hetki, että se on jopa triviaalia, että teetkö sä niitä edes itse? Ootko sä vaan joku pyörimään ohjelmoitu ratas jossain suuremmassa koneistossa? Sehän on sit kiinnostavaa. Että valitaanko me vaistonalaisetkin toiminnot? Onko meillä sananvaltaa evoluution käskiessä? Pakene. Se oli eka valinta. Sitten kaikki alkoi mennä monimutkaisemmaksi. Ja nyt sä saat valita runsauden ja yltäkylläisyyden keskeltä kaiken, mitä itsellesi keksiä saattaa. Joka ikinen sun valinnoista johtaa sun seuraavaan. Ja sä valitset unohtaa kaikki ne tiet, jotka jäi kulkematta. Loputtomat maailmat, jotka ois ollut sun kädenjälkeen.